Aha. Nyt siellä on punanokkainen auto. Rähtänyt radalla. Kumpi on kyseessä? Massa. Pelikö Massa? Vähän on semmonen virhealtis. Kaveri kuitenkin toi Massakin. Noita sitten sattuu. Tuo ensimmäisen harjoitusjakson virhe oli itse asiassa siinä mielessä aika kallisarvoinen, mutta se maksoi paljon kierroksia. Joo, ja Massa teki ihan saman tempun kuin Kimi, että kävi vain niin kuin mukamas varikolla ja jatkaa takas tuonne radalle. Ja tässä omalla tavallaan ilmeisesti vähän treenataan tuota varikolle sisään ajoa. Mä muuten ymmärrän tämmöistä varikon läpiajamista. Niin. Halutaan saada vähän kokemuksia siitä, että kummonen toi on toi varikolle sisääntulo. Ja tässä se ei ole mikään välttämättä ihan... Aha. Se ei ole välttämättä mikään ihan helppo. Tai sitten siinä oli semmoinen ajatus Massalla, että kun menin ja pyörähdin, niin eiköhän tulla pois radalta.